Alussa oli Vitsnut. Tämä maailma, jossa elämme, on oikeasti simulaatio, jonka Vitsnut-Jumala on koodannut ja joka pyörii 1970 VIC-20 tietokoneella. Tämä ohjelma on nimeltään Vitsnutin maailman simulaattori. Me olemme osa tätä ohjelmaa. Olemme bittejä meille täysin käsittämättömässä ulkopuolisessa, todellisessa maailmassa. Havainnollistetaan tätä vielä. Vitsnut voi painaa virtapainikkeesta ja koko maailmankaikkeus ja kaikki siinä oleva katoaa ikuisiksi ajoiksi olemasta. Maailmansimulaattorin sisällä oli kaikki ympärillä oleva oli tyhjyyttä, tai kaikkialla samaan aikaan olevaa henkistä substanssia, tai toisin sanoen maailmansimulaattorin runkokoodia, joka on fyysiseen substanssiin sidotuille olennoille havaitsemattomissa. Vitsnutin lisäksi pidetään myös Jumalana, joskin maailmansimulaattorin sisäisenä sellaisena, sillä hän oli loppujen lopuksi se, joka loi fyysisen substanssin, jossa maailmankaikkeus sijaitsee. Ennen kuin fyysinen substanssi luotiin, tulivat olemaan jotka ovat kuolevaisiin verrattuna miltei jumalallisia hekin. Tämä oli joko Vitsnutin itsensä tai in tekoa. Kumpi loikaan on tuntematonta. In kuuluivat vy sekä n, jotka olivat hieman vyttä heikompia. Antoi tehtävän suunnitella fyysisen substanssin lait, joiden nojalla maailmankaikkeuden pitäisi toimia. Näistä laeista ei vaan päästy yksimielisyyteen ja olipa joukossa kaoottisuuttakin edustavia iä. Vitsnut Jumala ei ole hyvä eikä paha, vaan hänelle maailmankaikkeuden simuloiminen on hupia, ja tämä maailma on yksi hänen monista kokeistaan saada fysiikan lait mahtumaan mahdollisimman pieneen koodipätkään, joita loppupelissä edustavat. Ja vähän kaoottisuutta sinne tai tänne on pikemminkin häntä kiehtovien algoritmien käytön väistämätön sivuvaikutus, ja juuri tämä kaoottisuus tekee kiinnostavaksi seurata simulaation etenemistä, kun sen sisäiset entiteetit pyrkivät sopeutumaan muuttuviin olosuhteisiin. Lopulta loi näyn josta kävi ilmi millaiseksi maailmankaikkeus muotoutuisi kompromissiratkaisuun fysiikan laeista päätymisen jälkeen. Kaoottisuutta tahtoneiden vuoksi fyysisestä substanssista, jonka loi tämän näyn esittämisen jälkeen, tuli paljon pahuutta omaava. Mutta aina pahan väistyttyä alkaa taas uusi aika, joka on valoisa, ja pahan taas tullessa pinnalle jää kuitenkin aina vähän toivoa, kauneutta ja valoa. Kun oli luonut fyysisen substanssin, moni sitä lähti muovaamaan sen fysiikan lait ja alkutilanteen. Olivat tässä työssä jonkin heidän työlleen läheisen alaisena toimivia. Jotkin saivat työnsä tehtyä aikaisemmin kuin toiset, nimittäin esimerkiksi galaksien muovaaminen oli pitkällinen prosessi, samoin kuin pimeän energian, jota Kim Mokm edusti. Toiset kuten taas odottivat työnsä aloittamista pitkään. Koska oli luontainen kyky muovata substanssien, mukaan lukien fyysisen niistä, toimintaa, osa heistä päätti ottaa myös fyysisen hahmon, jolloin he pystyivät myös olemaan paremmassa vuorovaikutuksessa luomuksensa kanssa. Toiset taas pidättäytyivät henkisessä substanssissa, josta he ohjaavat hyvin hellävaraisesti sitä, miten maailma toimii. Huolellisimmin muovatuille planeetoille ja taivaankappaleille loi ensimmäiset eliöt ja käynnisti evoluution. Maapallo ei välttämättä ollut ensimmäinen paikka, joka muotoiltiin, tai jolla käynnisti evoluution, mutta sattumalta, tai kenties tarkoituksella, näyssä oli vain maailmankaikkeus yleisesti, ja sitten näkyi maapallon asukkeja.